Hei taas ja tervetuloa tänne Maamiehen tietohaariin. Tänään meillä on aiheena savikka. Savikkahan on erittäin paljon käytetty viljakasvi, jota etenkin luomuviljelyssä käytetään. Ja tässä seisonkin juuri savikkapellon äärellä. Savikkapeltohan näyttää tällaiselta silloin kun se on oikein hyvin hoidettu. Kasvaa hyvin, vaikka on näin kuivaakin. Mutta siihen liittyy kuitenkin tiettyjä pieniä ongelmia, kuten rikkakasvien poisto. Ja niinpä tänään näytänkin teille, kuinka rikkakasveja poistetaan, kuten esimerkiksi tässä tapauksessa rikkakasvina on maissi. Se näyttää tältä. Ja tähän rikkakasvien poistoon on olemassa erilaisia työkoneita. Ja tänään käytämme tämmöistä perusjylsintä. Ja tässä on tämmönen perus Husqvarnan jylsin ja ihan Palttiaralla perus Brix et Strattonilla varustettuna. Siinähän on 750 kuutiosenttimetriä lähtötilavuus. Päätyen aina 163 celsiusasteeseen asti. No, ennen kuin pääsemme aloittamaan tämän jylsinnän, pitää muistaa suojavarustus. Suojalasit ensinnäkin. Ne on hyvä olla polaroidut näin aurinkoisella säällä sekä korvakuulokkeet, joilla voimme kuunnella Radio Helsinkiä. Ja tietysti suojakäsin. Ja tähän on hyvä tällainen keinosiementäjän perushanska. Näin. Sitten ei oikeastaan muuta kuin herra maatalouskosmetologi, käynnistäkää traktori. Ja sehän lähti kauniisti hyrräämään, koska kyseessä on tosiaan Usovar. Oikeastaan muun merkkisiä koneita ei kannata käyttää edes kokeilla. Mutta sitten itse asiaan eli hylsintään. Ja se onkin helppoa, kun on hyvät hallintalaitteet, kuten tässä näemme. Siinä on näytämme nyt kädistä. Lisäksi meillä on punaisia säätöjä tuolla konepuolella. Eteen, taakse ja sivuun. Noniin, aloitetaan. On suoritettu niin, että tämä kone menee juuri välistä ja otamme näin savikan talteen ja sitten löydämme helpommin rikkakasvit eli maissi. Jälki on oikein hyvää ja tässä näemmekin valmista jälkeä ja taustalla on maatalouden piirissä hyvin yleinen kulkujuhta eli paska. Näin täältä Savikkalan luomutilalta tällä kertaa ja ensi kerralla näemme, miten me poistamme rähmää mansikoista. Siihen asti. Se on moro.